Viimeisessä punnituksessa hän painoi 59,8 kiloa. Hänellä on takana 5 ottelua, joista 3 voittoa, niissä 1 keskeytyksellä sekä 2 tappiota. Hän on kotoisin Puolasta ja on hallitseva potkunyrkkeilyn maailmanmestari. Ladies and gentlemen, introducing first the fighter in the blue corner, wearing black trunks with white trim and weighing at 59.8 kilograms. Her record, 5 fights, 3 victories and 2 defeats, including 1 KO, hailing from Kalisz, Poland, Chyba Najsta Herra, Anna Sikora. Heisessä punnituksessa hän painoi 60 kiloa. Hänen ottelulistansa 9 ottelua, 8 voittoa, joista 3 tyrmäyksellä sekä 1 ratkaisematon. Hän on kotoisin Helsingissä. Introducing the fighter on my left, fighting out of the red corner, wearing bright yellow and weighing at 60 kilograms. From 9 fights, she has 8 wins and 1 draw, including 3 KO victories. Hailing from Helsinki, hyvät naiset ja herrat, hallitseva ylemmän höynsarjan Euroopan mestari, Eva Wallström! Tänne saapuu, niin alkaa räjähtää pankki. Kiva tunnelma kaikella tavalla ollut täällä Espoon Barona-areenalla ja nyrkkeily kyllä tänne sopii loistavasti. Tästä lähtee naisten ottelu liikkeelle. Eva Wallström vastaan Anna Sikora. Ja sen verran säännöissä on muutoksia naisten ja miesten osalta, että naisten ottelussa erien kesto on 2 minuuttia. Eva hakee sieltä ensimmäisen suoran tuonne vartaloon. Vasenta suoraa, sitä on valmentaja Merosen kanssa harjoiteltu todella paljon. Se on terävä, nopea, sieltä tulee Evalta myös oikea. Ja tämän Anna Sikoran valmentajahan tuossa jossain punnitus- kautta lehdistötilaisuudessa oli sanonut, että hänen suojattinsa hakee tyrmäysvoittoa tänään. Ja sen kaltainen puhe tietysti naisten kohdalla on vähän erikoista. Aika huonot jalat tuolla puolalaisella. Potkunyrkkeilyä. Siitä tulee hänen oikea koukkunsa. Ottelu asento on aika leveä, että siellä on suorille hyvin tilaa käsien välissä. Siitä hyvä oikea Evalta. Kohtaisin vasemma yli, mutta ei oo boksiskaan näkee, että tää neet on kovissa keitoksissa ollut mukaan. Vähän otsaa osu toki, mutta osuma. Siinä tuli hidastuksena, nähtiin yksi hyvä Eva osuma. Siinä lähti oikein kaukaa, mutta vasemmalla Eeva kävi kuittaamassa hyvä osuma. On ollut hyviä ideoita, hyviä kohokoukun nostoja, mutta se semmonen silmä ja se viimeinen tarkkuus on vähän puuttunut. No, siinä oli se kohokoukku, mutta ei osunut leuka. Oi, nyt on sun puolalainen taas kovalla oikealla koukulla tuohon Wallströmin leukaan. Tosi tasaista nyrkkeä, molemmilla oikeastaan iskuista, että toinen lyö, niin toinen kuittaa heti. Ammattinyrkkeilysäännöissähän se tuomarikokouksen ainainen hokee. Muistetaan ihan koko erä loppuun. Siinä oli kuitenkin pari puhtaampaa osumaa ja se yksi kova. Täällä on hankala tyyli tällä puolattarella. Hän ei teknisesti ei pärjäisi missään tekniikkakilpailussa, mutta lyö tommosia monenlyönnin kombinaatioita. Joo. Ja iskee paljon. Kyllä, ja sitten ennen kaikkea hän on suht hyvä suojaus, pystyy ottaa käsille ja aika vahva oloinen juntura, vaikkei niinku fyysi. Hyvä näistä, uusi kiivas hätäinen kampaatiin täällä Barona-areenalla. Meillä on yksimielinen piste tuomio. Ladies and gentlemen, after 6 hardcore rounds, we go to the scorecards. Here are the scores. Jere Kanninen, 60-55. 60-55. Esa Lehtosaari, 59-56. 59-56. Jussi Niemonen,
60, 54, 62-54. Hyvät naiset herrat, tämän ottelun voittaja Eva Wallström! Haastattelupisteessä varmaan tarina aivan hetken kuluttua riittää. Eva Wallström on menossa sinne Mervi Juttusille yhdessä valmentajansa Risto Merosen kanssa. Onnellinen kaksikko. Heillä onnellisesti päättynyt iltapuhde. Tänään tämä oli Eva Wallströmin uran 10. ottelu ammattinyrkkeilijänä 9. voittojen myötä. Mervi, ole hyvä. Ja täällä on onnellinen kaksikko, kun elämä on niin siistiä ja täynnä kaikkea, niin kuin sä sanoit aikaisemmin haastattelussa. Miltä tuntui nousta tuonne kehään, kun kansa osoitti suosiotaan seisten? Siis se oli niin hurja, mulle tosi kova lataus, mutta sitten mä ihan liikutuin, vaikka mulla oli oikein semmoinen niin äkäinen olo. Sitten mulla vaan rupesi tulee kyynelet silmä, sitten mä ajattelin, että ei, mä pidän niin kuin tiukkana, ei, kun mä nautinkin tästä kaikesta, että mä kerken kerätä itteni vielä kehässä. Mutta siis oli, ei pysty sanomaan, miltä tuntui. Täällä tuntuu. Ootko tyytyväinen tuohon paluotteluun? No olihan se nyt tahmeeta. Siis se on niin paljon vaikeampi tuossa kehässä kuin treeneissä. Kun treeneissä vaan tsip tsip ja näin, se on iloisen hauska. Tosi yhtäkkiä tosi hankalaa ja siihti on mihin sattuu ja muuta. Mutta siis oli hyviä juttuja, mutta paljon taas kehitettävä. Kyllä sä huomaat, että on ollut pitkä tauko.